Good morning, dearest friends. Oikein hyvää huomenta, rakkaat ystävät. And welcome into our morning meditation and to this Ask Project. Toivotamme teidät tervetulleeksi tähän aamun mietiskelyyn ja Ask-projektiimme. Today we have a meditation of the Soul of Nations. Tänä aamuna meillä on kansojen sielut mietiskely. And we will concentrate today to the coming things in United States, the election which is taking place on the 6th of November. Ja tänä päivänä keskittäydymme Yhdysvaltoihin ja näihin tapahtumiin 6.11. jolloin on vaalit Yhdysvalloissa. I am Tuija Robbins ja minä olen Tuija Robbins. We have been reading the book of Destiny of the Nations. Olemme lukeneet kansojen kohtalo-kirjaa. And believe it or not, we have been reading the page 8 already. Ja uskokaa tai älkää, mutta olemme jo saavuttaneet 8. sivun. So I will read something about it. Again, rather short but interesting things what DK is talking about. Ja luen muutaman mielenkiintoisen asian, mitä mestari DK kertoo meille. Humanity is today more sensitive to ideas than ever before. Ihmiskunta on tänä päivänä herkempi ja vastaanottavaisempi ideoille kuin koskaan aikaisemmin. And hence the many warring ideologies, ja siksi maailman monet sotaiset ideologiat. And hence the fact that, in defense of their plans, even the most recalcitrant of the nations has to discover some idealistic excuse to put before the other nations when occupied with any infringement of a recognized law. Ja sotaiset ideologiat ovat tosiasia, ja siksi uppiniskaisemmatkin valtiot keksivät suunnitelmien puolustukseksi jonkin idealistisen selityksen rikottuaan yleisesti noudatettua lakia. This is a fact of great significance to the hierarchy, for it indicates a point reached. Hierarkia pitää tätä suuremerkityksellisenä tosiasiana, koska se osoittaa saavutetun kehitysasteen. The major ideas in the world today fall into 5 categories, which it would be well for you to bear in mind. Nykymaailman suuremmat ideat jaetaan 5 kategoriaan, joka on hyvä pitää mielessä. 1. The ancient and inherited ideas which have controlled the racial life for centuries. 1. Muinaiset ja perityt ideat ovat hallinneet vuosisatoja ihmiselämää. Aggression for the sake of possession and the authority of a man or a group or a church which represents the state. Omistamisesta johtuva aggressio, ihmisten ryhmän tai valtiota edustavan kirkon auktoriteetti. For purposes of policy, such powers may work behind the scenes, but their tenets and motives are easily recognizable: selfish ambition and a violently imposed authority. Politiikassa sellaiset voimat voivat toimia taustalla, mutta niiden periaatteet ja motiivit ovat helposti tunnistettavissa: itsekäs kunnianhimo ja väkivaltainen määräävä auktoriteetti. 2. Those ideas which are relatively new, such as Nazism, fascism and communism. 2. Ideat, jotka ovat suhteellisen uusia, kuten natsismi, fasismi ja kommunismi. Though they are not really as new as people are apt to think. Mutta ne eivät kuitenkaan ole niin uusia kuin ihmiset ovat taipuvaisia luulemaan. They are alike on one important point. Nämä ismit ovat sama asia. The state or community of human beings counts as of importance whilst the individual does not. Kuin se, että ihmisten muodostamaa valtiota tai yhteisöä pidetään tärkeänä, eikä niinkään yksilöllisyyttä.
He can be sacrificed at any time for the good of the state and for the so-called general good. Yksilö voidaan uudeta kaikkina aikoina valtiota tai niin sanotun yhteisen edun hyväksi. 3. The idea, neither old nor particularly new, or democracy in which supposedly, but as yet never factually, the people govern and the government represents the will of the people. Idea demokratiosta, joka ei ole vanha eikä erityisen uusikaan, ja jossa niin kuin otaksutaan, mutta mikä ei vielä ole todellisuutta. Ihmiset hallitsevat ja jossa hallitus edustaa kansan tahtoa. So we end here today because then the point 4 and 5, they are a little bit longer, so we will study them next time. So in few days on Tuesday there is going to be election in United States, and now we will have a new experiment. We try two of us to speak, so Michael will have something to add and some ideas to express for you. Nyt koetamme uutta tapaa, jossa kaksi meistä voisi puhua, eli Michael pyrkii nyt sanomaan joitakin asioita. Katsotaan tästä tulevasta tilanteesta, katsotaan miten tämä onnistuu. Michael, you're welcome. Okay, thank you, Tuija. I hope I can be heard. We're using sort of two different microphones here. Well, as an American citizen, I naturally have a great concern over what is transpiring in the United States, but it does have world implications. Master DK has said that there is a latent fascism in the United States. And of course, fascism again has to do with the exaltation of the people in power and big business, and the individual begins to count for very little. The United States was conceived as a project of the Master R, Rákóczi, the Count of Saint-Germain. He is the regent, director, we might say, of the United States process and also of the European process. And we notice how there is a union of states and a union of the European countries. Everything that works towards unity and internationalism is in the direction that the hierarchy would like to see accomplished. As a matter of fact, it's utterly necessary. But it is to be expected that as these Aquarian ideals emerge, and the closer they come to realization, counter forces will arise which want to take us back into the personality nature and not allow the soul nature of the country to emerge, of the nation. So when there is an election like this is not a presidential election, but of course in a way it is a referendum upon the first 2 years of this administration, and there is the tendency to put the opposite party in power. Well, that may be the case because I believe, anyway, I'll share my perspective, the opposite party, while not perfect by any means, no party is perfect, does represent the indigo second-ray soul of America. The party presently in power represents for me the red solar plexus of America. It's a Gemini personality. The president in power at this time is a Gemini individual and has shown that it is personality concerns, his own and that of the nation, which occupy his attention. For the soul really of America to really emerge along the second ray line so that it can light the way, I light the way is its motto, for other
nations, there will be a struggle. That struggle is in process. This struggle is taking place largely on psychological lines, and on mental lines it's still not precipitated fully, and hope it does not, onto the physical plane. There is violence occurring, and in a way the Civil War of America is being fought all over again on a psychological basis. Only this time the South is not the South representing the personality attitude. It is spread throughout the nation. So somehow those of us who believe in the soul, who work with the soul, have to work very hard to see that soul values emerge in the United States, because when they do not emerge, dictators all over the world are encouraged, and we see this happening in Saudi Arabia and in the Philippines and in some European countries. There's always a reaction, and the reactionaries come into power, and they want to take us all backwards. So this is a great responsibility on the part of everybody to see that the eventual second ray that will eventually rule humanity does begin to emerge more powerfully in the United States, and that will set a certain example. Now, Tuya and I are going to have a vigil here, kind of a broadcast, and it will start on Election Day in the United States. I think probably at 6 or 6:30 in the morning, we'll begin to offer the opportunity. That'll be later for us, of course, but we'll begin to offer the opportunity for people to simply tune in to our usual YouTube channel and meditate along the lines of positivity, encouraging the right values to be supported in this election. We can see there's quite a struggle, and the right values are humanitarian values in this case, and are not favoring big business and the power structure and the military and all that kind of thing that tend to crush out the human values. So please do join us. It will be on Tuesday, and here in Finland, let's see, if we subtract 7 hours, it'll be about 1 o'clock in the afternoon. Noon. 12, do you say? Okay, Tuya is saying more like 12 in our afternoon, and maybe then on the East Coast it will be more like 5 in the morning. But we'll keep going, and you will have the opportunity, if you like, simply to tune in to the meditative music and join a group of people meditating for the emergence of humanitarian values in the coming election to be held in the United States. Now, you know, nobody's perfect. We don't expect anybody to be perfect, but humanity has made certain gains in the past 200-300 years, 400 years since the Renaissance and the Age of Reason and so forth, and there's no sense. As a matter of fact, it would be tragic if we went back on ourselves and went again into those inferior forms of government in which the individual is discounted. The way of the hierarchy is at this time democracy. In some interesting sense, Shambhala supports monarchy and humanity supports socialism and communism, but democracy is the way that we have to travel at this time, and whatever can promote the second ray democracy is desirable. So in our own way, let's work with the power of thought, the power of meditation. Let's work together to promote correct choices that preserve humanitarian and democratic values in the forthcoming election within the United States. I think that's all I have to say, and just join us join us this coming Tuesday. I guess if we start at 12, then in the United States it's going to be 5 o'clock in the morning on the East Coast,
and gradually you can join us. I mean, it's very, very early out there on the West Coast, but gradually over the day you can come and join us and contribute your thought. Thank you. Thank you, Michael. So now all of you English-speaking people, I try to make some synopsis of this in Finnish, and let us turn to the other image, which is indicating for us to call help. So while I am trying to in short put that in Finnish what was just said by Michael, let us, you all the rest, meditate now upon the whole idea how we call help international ways, and how we are united in an international way. Elikkä Michael tuossa äsken sanoi ja puhui aika pitkään, yritän joitakin pääasioita tässä kääntää suomeksi. Elikkä mestari DK on sanonut USAssa nousevan fasismin, joka tulee jollakin tasolla olemaan, jossa pienen ihmisen mielipiteellä ei ole mitään merkitystä. Meidän täytyy huomioida, että USA ja Eurooppa kuuluvat yhteen, ne muodostavat ykseyden, joka on lähtenyt mestari Rakotsin aloitteesta, eli kaikki kansalaisuus ja kansainvälisyys ja ykseys kuuluvat tähän prosessiin, mikä on mestari Rakotsin taholta. Hän on näiden alueiden, Euroopan ja Yhdysvaltojen hallitsija, voimme sanoa näin. Ja tuo idea, joka tällä hetkellä, kaikki nämä tämänlaatuiset ideat, jotka nousivat, niin silloin nousee myös pimeyden vastavoimat ja yksilökohtainen luonto tulee toimimaan. Meidän tulisi koittaa tukea toisen säteen indikon sinisen sielun tulemista voimaan, ja joka säilyttää sieluarvoja. Demokraatit Michaelin mielestä ilmentävät, vaikka siellä on kuinka myöskin paljon kehittymättömämpää toisen säteen sielua, USA:n sielua, ja demokraatit taas persoonan punaista kuudennen säteen laatua. Yhdysvaltojen motto on minä valaisen tien, joka nyt tällä hetkellä on suuressa kamppailussa psykologisesti ja mentaalisella tasolla. Ja USA:ssa käydään tällä hetkellä uudelleen kansan sotaa, kansallissotaa, mutta mentaalisesti. Ja kaikkialla maailmassa, missä näemme diktatuurin nousevan, se on menemistä taaksepäin, kuten Saudi-Arabissa, Filippiineillä, Etelä-Amerikassa. Ja sen tähden meidän tulisi kaikkien nousta yhdessä, että ihmiskunta menee eteenpäin. Meillä on tulossa tiistaina siitä myöhemmin koko päivän mittainen mietiskely. Ja vaikka kukaan ei ole täydellinen, niin näyttää siltä, että hierarkia tukee demokratiaa tässä ajassa. Ihmiskunnassa ilmenee sosialismi ja sitten taas kuningaskunta ilmentää se, mikä Shambhalan ilmeneminen on. Mutta kaikissa näissä eri planetaarisissa keskuksissa on oma suuntansa menossa, ja meidän tulisi nyt koettaa kaikki yhdessä toimia demokratian puolesta, koska se on hierarkian toisen säteen tapa mennä eteenpäin. So I hope that the rest of you were able to meditate. It was a long
translation. And then now we will go into our meditation. We try to really align and understand that humanity itself has reached a point that the invocation has been coming like a real invocation. We have a power when we invoke. Ihmiskunnassa ensimmäisen kerran historiassa on tapahtunut, että ihmisestä on tullut invokaation kykenevä keskus. So let us prepare to call for help from all sides. This means that we are trying to, from every single country that we are representing, that we try that we are calling all around the soul qualities to emerge. Me pyrimme joka puolelta kutsumaan apua. Jokaisessa maassa, mitä me edustamme, me pyrimme kutsumaan sieluvoimia apuun. May the idea of goodwill and support work out in the world of humanity. Työstyköön hyvän tahdon ja avunannon idea ihmiskunnan maailmassa. May our call awaken the goodwill and will to good. Herättäköön kutsumme hyvän tahdon ja tahdon hyvään. Blending the forces in closer unity in humanity. Yhdistäen voimat läheisempään ykseyteen ihmiskunnassa. May our call unite all who recognize the work of the hierarchy and what hierarchy is attempting to do. Yhdistäköön kutsumme kaikki ne, jotka tunnistavat hierarkian työn ja sen, mitä hierarkia pyrkii tekemään. And thus evoke a desirable reaction in the work of disciples, ja siten saakoon se aikaan toivoton reaktion oppilaiden työssä. As we move further in the era of the forerunners, the more and more we should become aware what is our particular thing that we have come to aid in this transition of humanity. Ja kun kuulemme eteenpäin tätä aikakautta, edelläkävijöiden aikakautta, meidän tulisi tulla yhä selkeämmäksi siitä oman linjan erityisestä tehtävästä, mikä meille on, meidän osallamme on tällä hetkellä. Let us now align with that lineage that we are a part of. Nyt virittäydy siihen linjaan, josta sinä olet osa. We have all someone who is walking behind us. Meillä kaikilla on joku, joka kulkee edellämme. And we have someone who is just behind us and many behind us. Ja joku, joka on juuri meidän takanamme ja monia, jotka ovat takanamme. As well we have many of the great ones before us. Kuten meillä on monia suuria yleviä, jotka kulkevat edellämme. Let us try to be really vertically aware of that. Pyrkikäämme nyt vertikaalisesti olemaan tietoisia tästä. And then we align horizontally. Virittäydymme horisontaalisesti. As we referred already, every one of us, we have a particular dharma to do on earth. Meillä jokaisella on erityinen dharma, joka meidän tulee tehdä. This is the time of the Scorpio, which is the sign of victory. Tämä on Skorpionin aikaa, voittoisan olennon aikaa.
recognize the energies of Scorpio and this victorious impulse. Virittäydyn nyt Skorpioniin ja sen energiaan, joka on voittoisa. It is supposed to be that in Scorpio we really win ourselves if we think about the soul incarnated. The soul in incarnation wins for itself the victory over personality. Skorpionissa meidän tulisi voittaa sielullemme voitto persoonan vallasta. And so this election is going to be in the energies of Scorpio under the great constellation of Ophiuchus, the serpent holder, the energy which is holding the personality that it cannot run rampant all over. Yhdysvaltojen vaalit tulevat olemaan Skorpionin energioissa ja energioissa, joka on Ophiuchuksen alainen, eli käärmeen taltuttajan, käärmeen pitäjän alainen, niin että persona ei voisi juoksennella valtoimenaan. Let us now align in our triangle work as well. Virittäytykäämme nyt meidän kolmioihimme. And those who may not have triangles, let us align the whole idea of a triangle work on earth. Ja kenties joilla ei ole kolmioita, niin virittäydymme kokonaisuudessaan kolmiotyöskentelyyn. This is the future way of working. Tämä on tulevaisuuden tapa tehdä työtä. How the soul is established on earth. Kuinka sielu on rakentunut jo maan päälle. The soul is three-folded or triangular. Sielu on kolminaisuus. And we, through this group, we are establishing the soul qualities. Ja tämän ryhmän kautta me vahvistamme sieluvoimia. And in that very loving and full of goodwill energies, we also align with the Christ. Tässä erittäin rakastavassa ja täynnä hyvää tahtoa olevassa energiassa virittäydymme Kristukseen. We remember what is said, wherever two or more are gathered in his name, there he is. On sanottu, missä kaksi tai useampi kokoontuisivat hänen nimessään, siellä Kristus olisi läsnä. Let us say together, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. See yourself as a pillar of light and stand in the army of the Christ and welcome his presence. Seiso valon pilarina Kristuksen valoarmeijassa ja toivota hänet tervetulleeksi.
And as we already talked about, that the account of Saint Germain in earlier incarnation, but now called as Master Rakoczy, is the regent of two areas on our planet, the Europe and United States. They both have the idea of United States. Kuten puhuimme jo aikaisemmin, Rakoczy on kahden alueen, eli Euroopan ja Yhdysvaltojen hallitsija. Kummassakin on sama ajatus, yhdistyneet kansakunnat tai kansat. Hän oli aikoinaan Saint Germainin kreivi, mutta nyt tunnettu nimellä mestari Rakoczy mestarina. There has been great movement of separatistic ideas or counter ideas now between United States and Europe. Nyt Euroopan ja Yhdysvaltojen välillä on hyvin paljon ollut tällaista vastakkaista ajattelua ja erillisyyttä. Let us all now invoke these two great regions under Master Rakoczy. Kutsukaamme nyt näitä kahta suurta aluetta Rakocyn alaisuudessa. The soul of Europe and the soul of United States. Kutsumme Euroopan sielua ja Yhdysvaltojen sielua. We invoke all the powers of unification. Me kutsumme kaikella tavalla voimia, jotka yhdistävät. Let us visualize the union between Europe and United States. Visualisoi ykseys Yhdysvaltojen ja Euroopan välillä. And let us say together the first great invocation. Lausukaamme nyt ensimmäinen suuri invokaatio yhdessä. And we sound that in English, ja lausumme sen englanniksi. Let the forces of light bring illumination to mankind. Let the spirit of peace be spread abroad. May men of goodwill everywhere meet in a spirit of cooperation. May forgiveness on the part of all men be the keynote at this time. Let power attend the efforts of the great ones. So let it be, and help us do our part. And now we will concentrate upon the five-pointed star of humanity. Nyt keskittäydymme ihmiskunnan viisisakaraiseen tähteen. The powers of Venus, Venuksen voimiin. Venus is in detriment in Scorpio, but it has an amazing ability, like the solar angels are descending into the darkness, to work within and uplift the soul qualities.
Venus on detrimentissään Skorpionissa, mutta sillä on uskomattoman suuri mahdollisuus nostaa sieluvoimia pimeydestä, kuten aurinkoenkelit laskeutuvat pimeyteen. Now choose the region and the center, the planetary center under which you belong to. Nyt valitse, taikka meidän ei tarvitse valita, me kuulumme Geneven keskuksen alaisuuteen. Me virittäydymme nyt Geneveen. And all of those centers are creating the five-pointed star of humanity. Kaikki nämä keskukset muodostavat ihmiskunnan viisisakaraisen tähden. And in that we have also the important triangle, which is formed by London, Geneva and New York. Ja tässä viisisakaraisessa tähdessä, pentagrammissa, on kolmio, joka on tärkeä, joka muodostuu Lontoon, Geneven ja New Yorkin välillä. But we will now call upon the soul qualities, the soul values, working through these five great centers and be united, aligned with your own center. Nyt kutsumme sieluvoimia kaikkien näiden 5 planeettakeskuksen kautta, mutta ole virittäytyneenä Geneven keskukseen. Within the five-pointed star of humanity, we have the triangle of London, Geneva and New York. Ja tämän viisisakaraisen tähden vaikutuspiirissä meillä on kolmio, joka muodostuu Lontoon, Geneven ja New Yorkin kautta. We have then these mottos working. Näiden mottojen välillä we have the mottos of I light the way, which is the motto of United States of America. Minä valaisen tien on Yhdysvaltojen motto. The Great Britain, the London Center I serve. Ison-Britannian Lontoon keskuksen kautta minä palvelen. Venäjän Geneven kautta minä yhdistän 2 tietä. The Russia, the center of Geneva, I link 2 ways. This is the triangle through which so great powers are working through. And DK says that the destiny of whole humanity is lying between this triangle, between these 3 countries. Mestari DK sanoo, että näiden 3 valtion välillä ihmiskunnan koko kohtalo lepää. We concentrate upon this triangle, and again we invoke the soul qualities. Ja jälleen kerran me kutsumme tämän kolmion kautta sieluvoimia. But we demand as well. We spiritually demand. Nyt henkisesti me vaadimme. We demand the new dawning age of higher evolution
to descend on earth. Me vaadimme, että uusi aamunkoi, korkeamman evoluution aamunkoi, laskeutuu ihmiskuntaan. And be very sensitive to that energy which this triangle is forming in its higher sense, and as well what is the quality at present time, and to which one you are linked with. Nyt pyrit tunnistamaan tämän kolmion kautta kulkeva energia sen alemmassa muodossa, mutta sen potentiaali korkeammassa muodossa, ja tunnista tuo energia. So New York is in that earlier triangle. It is involved with the earlier Greater Triangle. Nyt tuo New Yorkin keskus oli tuossa edellisessä kolmiossa. But now we can think about, we turn our inner eyes towards the United States. Nyt käännämme katseemme Yhdysvaltoihin. Ja siellä on toinen kolmio, johonka New York liittyy. This is the triangle between or within this nation of United States. Ja tässä tämä kolmio liittyy yhdistyneeseen Yhdysvaltoihin. The first ray center Washington, the second ray center Los Angeles, and the third ray center New York. Ensimmäisen säteen keskus Washington, toisen säteen Los Angeles ja kolmannen New York. Let us align with this triangle now, and now we will invoke really the qualities of the soul of the United States. Nyt virittäydymme tähän kolmioon ja todella kutsumme Yhdysvaltojen sielua. We try to align and try to have some sense energetically of the nation, which is formed by many nations, but which is called United States under Master Rakoczy. Nyt Herra Rakocin alaisuudessa oleva kansa, jota kutsutaan Amerikan Yhdysvalloiksi. Koitamme saada jonkunlaisen yhteyden tuohon sieluun, tuohon energiaan. And we invoke these qualities through these centers. We invoke the soul of the United States. Me kutsumme Yhdysvaltojen sielua. We demand it to descend. Me vaadimme Yhdysvaltojen sielun laskeutumista. Spiritually demand. Henkisesti vaadimme. Whenever the soul qualities will be at present and descend upon the physical plane,
all people will benefit. Aina silloin, kun sieluvoimat laskeutuvat fyysiselle tasolle, kaikki ihmiset saavat, tai kaikki ihmiset hyötyvät siitä. We demand the soul values to be expressed in United States. Me vaadimme sielulaatujen arvojen ilmenevän fyysisellä tasolla Yhdysvalloissa. And visualize the Christ in the heart of United States. Visualisoimme Kristuksen Yhdysvaltojen sydämessä. In the city of New York, there is a great symbol for the new coming age even. New Yorkin kaupungissa on suuri, voimme sanoa jopa uuden tulevaisuuden ajan symboli. The Statue of Liberty, vapauden patsas, which can be really seen the liberty of the soul to be expressed. Me voimme ajatella, että tuo on todellakin vapauden ilmenemistä, symboli, sielun ilmenemistä fyysisellä tasolla. The motto, I light the way, is the motto of the United States. Minä valaisen tien on Yhdysvaltojen motto. That's why we all need to put our strength together that this Dharma of United States could be expressed on the physical plane. Siksi meidän täytyy yhdistää kaikki voimamme, että tuo Dharma voisi ilmentyä täällä fyysisellä tasolla. Let us concentrate to this motto, I light the way. Keskittäydymme tuohon mottoon, minä valaisen tien. And visualize the beautiful reality of that. Ja visualisoi kaunis todellisuus tästä. And really, within your inner soul powers, visualize that. I light the way, that it is reality. Sisäisillä voimillasi visualisoi tuo. Minä valaisen tien, että se on totta.
Thus that indicates the union between human beings, sillä se tulee ilmentämään ykseyttä ihmisten välillä. Let us all say the mantra of unification in English. Sanokaamme nyt englanniksi yhdentymisen mantra. The sons of men are one, and I am one with them. I seek to love, not hate. I seek to serve, and not exact due service. I seek to heal, not hurt. Let pain bring due reward of light and love. Let the soul control the outer form and life and all events, and bring to the light the love that underlies the happenings of the time. Let vision come and insight. Let the future stand revealed. Let inner union demonstrate, and outer cleavages be gone. Let love prevail. Let all men love. And let us visualize the Christ in your own country, in the heart of your own country. Visualisoikaamme nyt Kristus maamme sydämessä. The soul ray must be evoked into an increased functioning activity by the new group oval servers. Uuden maailmanpalvelijoiden ryhmän täytyy kutsua sielusädettä kasvavaan toimintaan, toiminnalliseen aktiviteettiin. For this is one of their main objective and tasks, sillä se on yksi niiden ja tämän ryhmän objektiiveista ja tehtävistä. This must never be lost to sight. Tämä ei saa koskaan hävitä ymmärryksestä. Maybe we don't know it exactly what is the soul ray of our own country, but we know that the soul ray of United States is the second ray. So we will all invoke the second ray qualities. Emme tiedä ehkä oman maamme sielun sädettä, mutta me tiedämme, että Yhdysvaltojen sielun säde on toinen säde ja meidän tulee kutsua sitä. And then we have for the end the image of Christ in the heart of whole humanity, one humanity. Viimeiseksi vielä visioimme Kristuksen, joka on yhden ihmiskunnan sydämessä. And we can say that we will invoke the second ray qualities. Voimme sanoa, että me kaikki kutsumme toisen säteen energioita.
Now, dearest friends, thank you very much for your participation, for your presence. Rakkaat ystävät, kiitämme osallistumisestanne ja läsnäolostanne. May we stand united now for the effort of whole humanity. Seisokaamme ykseydessä, yhdessä koko ihmiskunnan tavoitteen puolesta. We remind you that now this election, which is very important for United States and will affect the whole humanity, is on the coming Tuesday. And we will have our 12 hours vigil starting at 10 a.m. GMT. Ja muistutamme siis, että meillä on koko 12 tuntia kestävä vigili, joka alkaa kello 12 keskipäivältä täällä Suomessa. Ja menemme siis koko kellon ympäri. And we will go around 12 hours. We have a lot of meditation, we have some key thoughts, and it will come along. We are not exactly sure of everything how we will run this, but anyway it is going to be that we are standing with United States now here in this work. Ja olemme sitten yhteydessä taikka virittäytyneenä, mitä tapahtuu Yhdysvalloissa. Emme tarkalleen tiedä, kuinka tämä päivä järjestellään, mutta se selviää tässä ajan myötä. Let us see the rising heart of the Christ in all nations of God. Nähkäämme Kristuksen sydämen nousevan kaikissa Jumalan kansoissa. So now we send you lots of love and gratitude. Beautiful Saturday to all of you. Here in Finland we have the day of the All Saints Day. We celebrate it now. Ja täällä Suomessa meillä on pyhäinpäivä. Let us remember this lineage, all of those saints who have been working for us and who walked before us. Muistakaamme kaikkia näitä pyhiä, jotka tekivät tietä meille ja jotka toimivat edellämme. And now namaste from Finland. Ja nyt namaste täältä etelästä. This nation, under God, shall have a new birth of freedom, and that government of the people, by the people, for the people, shall not perish from the earth. Let's not wallow in the valley of despair. I say to you today, my friend, and so even though we face the difficulties of today and tomorrow, I still have a dream. It is a dream deeply rooted in the American dream. If tomorrow all the things are gone, you'd work for all your life, and you had to start again with just your children and your wife. You thank your lucky stars to be living here today, 'cause the flag still stands for freedom, and they can't take that away. And I'm proud to be an American, where at least I know I'm free. And I won't forget the men who died, who gave that right to me. And I gladly stand up next to you and defend us till the day.